Janne Keränen, aamuja takana ja liiga-avaus edessä tänään Pelikanssia vastaan, niin minkälaisella mietteellä lähdetään kohti illanottelua? Hyvillä mietteillä, että ollaan viimeiset harkkapelit, tai no CHL-pelit, ei toisaalta harkkapelejä ole, niin ollaan tosi hyvin pelattu ja hyvin ollaan tässä reenattu, että tosi hyvin fiiliksillä, että ollaan joukkue valmis sillä koitokseen. Minkälaista vastustajaa odottelet? No varmaan aika lailla samalla kuin viime vuonna, että pelaa kovaa ja on siellä myös taitoakin löytyy, että varsinkin ylivoima on heillä aika kova, että pitää pysyä pois boksista ja varmasti saadaan luotua paikkoja sen verran, että pystytään ottamaan luottaa ja tehdä vielä niistä sisään, niin se on hyvä. Onko tiettyjä asioita terotettu näin liiga-avausviikon loppua varten? No ei mitään ihmeellistä, että ihan sitä perus meidän peliä totta kai lähdetään pelaamaan rohkeasti vaan, että tietysti kausi vasta alussa niin voi tulla virheitä, mutta mieluummin sitten tulee selkeästi, niin ne on helppo aina paikata sitten.